pitemmittä puheitta tähän varsinaiseen päivän ensimmäiseen teemaan, joka on Aleksanteri II:n patsas ja hänen jälkimaineensa. Enkä käsittele tässä niinkään tätä itse patsasta tai siihen liittyviä taiteellisia ominaisuuksia, koska en ole taidehistorioitsija ja on parempi, että pitäydyn sitten muissa teemoissa, vaan käsittelen tätä patsasta ennen kaikkea oman aikansa peilinä. Millä tavalla se kehitys, joka alkaa tuolta jo varhaisemmista vaiheista, mikä muuttaa Suomen asemaa osana Ruotsin valtakuntaa. Tilsitin sopimus Venäjän ja Ranskan välillä johti hyvin pian, niin kuin tiedämme, Suomen sotaan. Tässä on muuten erittäin kaunis työ, jonka on tehnyt sittemmin kenraali Alexander Amatus Teslev. Se on varmaan ainoa kuvaus tästä kuuluisesta Koljanvirran taistelusta ja tästä sillasta, jolla imaginäärinen Sven Duva mitteli. Tämä on Teslevin, joka sitten oli pitkään Helsingin tai keisarillisen Aleksanterin yliopiston varakanslerina. Hänen tekemänsä, kun hän taisteli nuorena upseerina Venäjän puolesta tässä taistelussa. Hän oli vanhasta Suomesta ja tietenkin vanhasta Suomesta olevat osallistuvat taisteluun oman valtakuntansa, eli siinä vaiheessa Venäjän puolella. 1809 solmittiin rauhansopimus. Meidän kannaltamme kiinnostava, että sen toinen ruotsalainen allekirjoittaja, kreivi Kurt von Speding, sillä on vapaaherra vielä. Hänen arkistonsa ostettiin kansallisarkistoon ja se tuli tänne viime kesän, että se on meillä käytettävissä myös tähän rauhan neuvotteluihin ja valtakunnan rajaan liittyvät aineistot. Tässä näkyy tätä alkuperäistä ehdotusta ja siihen tehtyjä lukuisia merkintöjä. Tässä tietenkin ansionahan oli se, että raja ei tullut sinne Kaaliksjoelle, vaan se vedettiin Torniojoelle. Ja on erittäin kiinnostavaa, että tämä konsepti tästä vastaehdotuksesta, joka tehtiin tähän Kaaliksen linjaan, on myös sitten tässä suomalaisten tutkijoiden käytettävinä tässä Stedinkin arkistossa. No, sodan jäljiltä Suomeen sijoitettiin yli 20 000 venäläistä sotilasta. Se oli varsin suuri määrä, mutta tietenkin siinä pelättiin myös sitä, että miten Ruotsi reagoi. Ja sen takia haluttiin myös pitää mielialoja Suomessa myönteisinä. Ja ennen kaikkea tämä pelko sitten kulminoitui vuonna 1810, kun Gustav IV syrjäytettiin ja hänen tilalleen adoptoitiin Ruotsiin kruununprinssi, ei mikään nuori kruununprinssi, vaan ranskalainen marsalkka Jean-Baptiste Bernadotte. Ja tietenkin ruotsalaisten ajatuksena oli siinä, että Bernadotte taitavana sotilaana pystyisi saamaan Suomen takaisin Ruotsin yhteyteen. Ja se tietenkin herätti sitten huolta venäläisissä, ja venäläiset pyrkivät sitten luomaan myönteistä mielikuvaa omasta hallinnostaan Suomessa. Yksi näistä kaikkein merkittävimmistä teosta, johon Pietarissa toimivat suomalaiset vaikuttivat hyvin paljon, oli vanhan Suomen liittäminen muun Suomen yhteyteen. 1812 alusta lukien se oli kuulunut jo yli tai lähes 100 vuoden ajan Venäjän ensin isonvihan ajalta, näkyy se 1721 rauha ja sitten 1743 rauhassa sitten vielä uusia alueita. Mutta 1812 alusta lukien tämä alue liitettiin Suomen suuriruhtinaskunta ja se oli tietenkin tekijä, joka otettiin hyvin suurella mielihyvällä vastaan Suomessa. Myös muita muutoksia tehtiin helsinkiläisille. Varmasti oli mieluinen tämä pääkaupungin määrääminen, Helsinki tai Helsingin määrääminen Suomen pääkaupungiksi. Keskeinen hallintokaupunki Ruotsin vallan aikana oli ollut Turku, mutta nyt sitten ryhdyttiin rakentamaan uutta pääkaupunkia, johon sitten yliopistokin Turun palon jälkeen siirtyi. Ja tämä oli tietenkin myös yksi tämmöinen, voisi sanoa, koko valtakunnan, suuriruhtinaskunnan kannalta myönteinen kehittämistekijä. Lopullisesti tilanne ratkesi kesällä 1812. Napoleon oli hyökännyt siinä vaiheessa kesäkuussa Venäjälle, eteni hyvin nopeaa vauhtia, kosteutti Moskovaa ja toisaalta myös sitten marsalkka Neyn joukot etenivät kohti Pietaria, olivat jo siellä Riian tienoilla, kun keisari pyysi, että hän voisi tavata Ruotsin kruununprinssin.
ja neuvotella näistä sotaan liittyvistä kysymyksistä. Ja tapaamispaikaksi sovittiin Turku, eli elokuussa 1812 Venäjän keisari, kahta viikkoa ennen Borodinon taistelua, oli Turussa neuvottelemassa kruununprinssi Karl Johanin kanssa ja pääsi sitten sopimukseen siitä, että Ruotsi ei pyri käyttämään tilannetta hyväkseen Suomen palauttamiseksi, vaan tyytyy sitten Norjaan, joka Bernadotte ymmärsi, että on huomattavasti helpompi puolustaa. Ja näin sitten vahvistettiin se, että Suomi tulee pysymään osana Venäjän keisarikuntaa. Sinänsä kiinnostavaa, että tämä kuva, joka tässä tapaamisesta on julkaistu englantilaisessa lehdessä, tietenkin tämä tapaaminen herätti kiinnostusta myös muualla Euroopassa, ennen kaikkea Englannissa, koska Englannin lähettiläs oli paikalla ja se tietenkin vaikutti tähän kysymykseen, miten Ruotsi suhtautuu Mannermaan sulkemukseen. Mutta se hyvin pitkälti viitoitti Suomen aseman Venäjän keisarikunnan yhteydessä. Suomen sotaväki, joka oli lakkautettu heti sodan jälkeen, perustettiin uudelleen syyskuussa. Siihen liitettiin tietenkin myös näitä vanhan Suomen alueelta olevia joukko-osastoja. Ja myös sitten upseerikoulutus Haapaniemessä, joka oli päättynyt sotaan, käynnistettiin uudestaan. Itse asiassa samat henkilöt, jotka silloin olivat olleet käynnistämässä Sprengfurtenin jälkeen tätä toimintaa, viemässä sitä eteenpäin, myös sitten olivat tekemässä näitä uusia suunnitelmia koulutuksen käynnistämisestä. Sitten hän Haapaniemi paloi ja koulutus siirtyi 1819 Haminaan, jossa sitten upseerikoulutus on siitä lähtien toiminut. Suomella oli tietenkin erittäin hyödyllistä myös se, että perustettiin uusia virastoja, eli luotiin käytännössä itsenäisen suuriruhtinaskunnan hallinto. Ja myös se, että oli vain hyvin pieniä sotaväen osastoja, merkitsi sitä, että sotaväen ylläpitokustannukset olivat paljon pienemmät kuin olivat olleet Ruotsin vallan aikana. Tullilaitos, jonka lippu tässä vuodelta 1813 on esillä, oli myös sitten Suomen ja Venäjän välillä niin, että Suomen suuriruhtinaskunta sai myös tullituloja Venäjän kanssa käydystä kaupasta. Ja tietenkin Pietari oli suuri keskus, jonka sitten toi myös taloudellista vaurautta etupäässä sitten Itä-Suomeen. Ja tässä on sitten näitä suomalaisten virkamiesten pukuja ja sitten näitä tässä tapauksessa tullikamarin leimoja, joita sitten otettiin myös näissä uusissa viranomaisissa käyttöön. No, sota ratkesi jo saman vuoden aikana. Tässä on taistelu, joka on vähemmän ehkä tunnettu, mutta joka oli ratkaisevalla Maalojaroslavetsissa noin 100 kilometriä itään Moskovasta, minne Napoleon oli seurannut Kutuzovin joukkoja. Käytiin ratkaiseva taistelu, jossa sitten tämä luostari oli se, mikä ranskalaiset 7 kertaa valtasivat, menettivät uudestaan ja sen jälkeen sitten vetäytyivät. Tässä on luostarin pääportti otettu kuva keväällä 2012. Siinä näkyy, että sinne on pietettisesti jätetty myös nämä granaattien ja luotien iskemät sitten, jotka siihen porttiin tässä Maalojaroslavetsin taistelussa olivat tulleet. Ja Napoleon ryhtyi tämän tappion jälkeen peräytymään. Lopun tiedämme varsin hyvin. Sota päättyi Pariisissa 1814, jolloin Venäjän keisari Aleksanteri I oli yksi näistä suurista voittajista, jota sitten juhlittiin tässä taistelussa. Suomen kannalta oli kiinnostavaa, että Ruotsi tosiaan tämän liittosuhteen vaikutuksesta osallistui myös tähän taisteluun. Eli monet näistä upseereista, jotka Suomen sodassa olivat taistelleet Venäjää vastaan, tapasivat uudestaan Pariisissa toiset Ruotsin joukkojen edustajina, toiset Venäjän joukkojen puolella taistelleet. Eli tavallaan voi sanoa, että siinäkin tämä kaari umpeutui tietyllä tavalla. Sodan jälkeen Eurooppa kulki kohti konservatiivista suuntaa. Wienin kongressi, nouseva konservatismi, heijastui laajasti Eurooppaan, mutta ei kuitenkaan Suomeen. Suomen tilanne oli tässä suhteessa monessa mielessä helpompi kuin useimmissa muissa Euroopan maissa.
Ja Suomessa ei ehkä täysin ymmärrettykään sitä, kuinka poikkeuksellinen tilanne oli. Venäjällä konservatismi merkitsi myös sitä, että silloin kun Nikolai I astui valtaistuimelle, oli erittäin tärkeä tapahtuma dekabristikapina. Se oli ensimmäinen merkittävä kapina, joka oli Venäjällä 1800-luvulla keisaria vastaan. Ja tietenkin se osaltaan sitten vaikutti siihen, millä tavoin sitten poliittinen ilmapiiri alkoi suuntautua Venäjän keisarikunnassa. Nikolai ensimmäisellä tosiaan valtaan tulo ei ollut aivan helppo. Siinä oli tämä dekabristikapina. Euroopan tilanne oli jatkuvasti jännittynyt ja se korosti suuren armeijan, tehokkaan armeijan tarvetta koko valtakunnassa ja myös sitten näissä kansainvälisissä tehtävissä. Maaorjuus oli polttava kysymys, mutta siihen ei uskallettu puuttua Nikolai ensimmäisen aikana. Se oli liian kuuma hänen käsiteltävikseen ja se kulminoitui. Puolassa kansannousu 1830, joka tukahdutettiin, Euroopan hulluvuosi. Suomessakin sensuuriasetus annettiin. Valtiopäiviä ei kutsuttu Porvoon jälkeen koolle, vaan Suomea hallittiin asetuksilla ja senaatin päätöksellä. Tietyssä mielessä voi sanoa, että senaatin asema korostui tässä kehityksessä, mutta toisaalta tietenkin ongelma oli se, että lainsäädäntötoiminta oli seisahduksissa sen takia, että valtiopäiviä ei saatu koottua ja sitä odotettiin kovasti. Myönteistä kehitystä tapahtui, ehkä on syytä mainita ainakin Jyväskylän kaupungin perustaminen. Sisä-Suomen kaupunkeja ei ollut vielä siinä vaiheessa kovin paljon. Ja sitten Nikolai ensimmäisen keisariajan yhtä surullinen loppu kuin oli alkukin, eli Krimin sota, joka käytännössä sitten aiheutti hänelle sellaisen henkisen ja fyysisen stressin, että hän kuoli vuonna 1855, kun sota oli vielä kesken. Suomessa oli siis hyvin vähän sotaväenosastoja, mutta taistelu ulottui joiltakin osin myös Suomen rannikkoseuduille. Tässä on tunnettu hylkeenpyytäjä Mats Kankkonen, piispa Björkstrandin esi-isiä. Hänhän oli aikaisemmin ja hänen isoisänsä vielä nimeltään Kankkonen, joka johti tätä puolustustaistelua, ei johtanut, vaan osallistui erityisen neuvokkaasti tähän puolustustaisteluun Kokkolassa ja ennen kaikkea ampui sitten englantilaisen kutteri Udinin päällikön, luutnantti Carringtonin, josta myös sitten englantilaiset lehdet kertoivat. Ja palkkioksi tästä teostaan Kankkonen sai hopeamitalin, joka näkyy tässä maalauksessa, jonka keisari Aleksanteri II sitten maalautti hänestä. Ja se siirrettiin pidettäväksi keisarillisessa palatsissa Helsingissä, eli nykyisessä presidentin linnassa, missä se Kankkosen muotokuva edelleenkin sijaitsee. Oli tässä linnan aarteita näyttelyssä, jos satutte Ateneumissa sen katsomaan. Boomarsundiin rakennettu linnoitus oli toinen näistä merkittävistä kohteista. Boomarsundhan tuhottiin tässä taistelussa. Englantilais-ranskalainen laivasto astui myös maihin Ahvenanmaalla, otti haltuunsa linnakkeen ja tuhosi sen. Se oli ollut varsin suuri rakennusprojekti, kallis rakennusprojekti. Sitä ei rahoitettu niinkään Suomen senaatin rahoituksella, vaan venäläisellä rahoituksella. Mutta se oli yksi näistä, voi sanoa, Nikolai ensimmäisen murheen aiheesta. Ensin oli Boomarsund ja sitten taistelu Sevastopolista, joka ehkä taustoittaa myös vähän tätä tämän hetken Krimin tilannetta. Krimi oli kuulunut 1700-luvulta lähtien Venäjään. Ja Krimin sodan aikana Sevastopol oli vuoden verran piiritettynä, kunnes sitten ranskalaiset joukot suoralla rynnäköllä ottivat Sevastopolin linnoituksen haltuunsa. Ja sen jälkeen hyvin pian sitten keisari tästä järkyttyneenä kuoli. Ja sodan hoitaminen jäi hänen pojalleen Aleksanteri II. Tässä näkyy kuva, joka ei vasta ihan näitä, voisi sanoa, tyyliteltyjä muotokuvia. Siinä näkyy, että alkaa olla melkoiset silmäpussit silmien alla, kun hallituskausi alkaa olla lopuillaan. Se ei varmasti ollut ihan helppoa aikaa hänelle. Ja todella hänen ensimmäinen tehtävänsä
keisarina oli ottaa hoitaakseen tämä Krimin sota, joka saatiin loppuun. Ja sen jälkeen hän puuttui tähän toiseen erittäin vaikeaan kysymykseen, eli maaorjuuteen. Ja se lakkautettiin vuonna 1861. Tietenkin se oli prosessi, jonka toteuttaminen sitten vei jonkin aikaa, mutta se oli yksi suuri syy, miksi hänet Venäjällä tunnettiin vapauttajakeisarina. Ja hänen maineensa tässä suhteessa vuonna 1861, kun Krimin sota oli päättynyt, ja tämä maorien vapauttaminen oli tapahtunut, oli, voi sanoa, korkeimmillaan. Suomessa myönteinen henki jatkui Aleksanterin aikana. Jos katsotaan kaikkia näitä uudistuksia, mitä tapahtui, voi sanoa, suomalaisen yhteiskunnan infrastruktuurissa, Saimaan kanava, jota oli tietenkin jo Nikolain aikana valmisteltu, valmistui 1856. Buumasundia ei lähdetty rakentamaan uudelleen, mutta Ahvenanmaalle perustettiin Maarianhaminan kaupunki. Hämeenlinnan rata valmistui 1862. Valtiopäivät kutsuttiin koolle samana seuraavana vuonna. Venäjän zemstva-hallinnon mukaisesti myös Suomessa uudistettiin aluehallintoa, perustettiin kunnallishallinto, rannikolle Kemin kaupungin perustaminen. Erittäin merkittävä koko valtakunnan kannalta oli rautatien ulottaminen sieltä Hämeenlinnan radalta Riihimäen kohdalta Viipurin kautta Pietariin. Etelässä ainoa talvisatama Hanko otettiin käyttöön. Sinne rakennettiin rautatie jo vuonna 1874, jolloin sitten Hangosta tuli myös kaupunki ja Kotkan kaupunki 1878. Vain muutamia merkittäviä asioita esiin nostaakseen. Eli siinä näkee, että se kehitys, joka oli alkanut jo siellä autonomian aikana, jatkui hyvin voimakkaasti. Ja tietenkin kaikki nämä uudistukset ja ennen kaikkea lainsäädäntötoiminnan käynnistyminen lisäsivät hyvin suuressa määrin tätä tyytyväisyyttä sekä keisarin että Venäjän hallinnon. Voi sanoa, että tämä autonomian ajan loppuaika on semmoinen, joka muuttaa kuvaa, mutta että hyvin pitkälti tässä Aleksanteri toisen aikana tyytyväisyys oli erittäin suurta. Te pääsette, teillä on mahdollisuus tutustua jälleen tähän näyttelyyn, jotka siellä eivät ole aikaisemmin olleet. Tuossa aulassa on tämä tyylikäs R.V. Ekmanin työ, josta henkilötkin voi tunnistaa, josta on kopio tuolla meillä aulassa myös sitten nähtävänä. Siinä on ohjeet myös, kuinka sitten sieltä voi tunnistaa näitä henkilöitä. No, tämä myönteinen kehitys päättyi Pietarissa maaliskuun ensimmäisenä päivänä, jolloin Aleksanteri II murhattiin. Se herätti ennen kaikkea Suomessa hyvin suuria tunteita, mutta tietenkin myös Venäjällä. Siinä näkyy keisari kuolinpaareillaan ja myös sitten tämä Pietarin Kristuksen ylösnousemuksen kirkko, eli verikirkko, joka sitten rakennettiin tälle paikalle, jossa hänet oli murhattu. Valmistui vasta 1907, eli se oli hyvin pitkä työ, vaikka se aloitettiin pari vuotta tämän tapahtuman jälkeen. Aleksanteri III:n aika oli myös edelleen varsin myönteistä. Hänen puolisonsa keisarinna oli tanskalainen. Hän oli paljon pohjoismaisia yhteyksiä. Keisariperhe vietti myös hyvin paljon aikaa Suomessa. Tässä on aika kotoisa kuva tuolta nykyisestä presidentinlinnasta eli keisarillisesta palatsista. Ja hyvin tiedämme myös, kuinka keisari vietti paljon aikaa Langinkoskella, jonne hän oli myös rakentanut sitten itselleen kalastusmajan, jossa he vietti sitten, voisi sanoa, aika tavallista elämää. Sieltä on kuvia säilynyt tästä Langinkoskella, jossa hän sitten itse siellä kalastaa ja myös sitten laittaa ruokaa. Hän liikkui myös paljon pitkin rannikkoa näillä aluksilla. Suomi oli huomattavan paljon rauhallisempi. Täällä hänen ei tarvinnut miettiä näitä pomminheittäjiä samalla tavalla kuin Venäjällä, vaan hän saattoi viettää aika tavallista elämää. Tässä on muun muassa Höksholm Chesarham
joka oli kolmena kesänä hänen kohteensa. Siellä näkyy edelleenkin kalliossa nämä merkinnät samalla tavalla kuin näkyy tuolla sitten Espoon puolella, missä sitten hän vieraili 1889. Eli siinä näkee, että ne oli semmoisia, että vaikka se oli tietyssä mielessä rutiininomaisia vierailuja, niin kuitenkin näitä merkittiin näillä kalliokaiverruksilla ja monet näistä paikan nimistä saivat sitten alkunsa näistä hänen vierailustaan tuolla Suomen saaristossa. Suomessakin ryhdyttiin keräämään varoja vuonna 1882 keisarin muistamiseen, patsaan pystyttämiseen hänen kunniakseen. Tuolla näyttelyssä on esillä meillä lainassa oleva säätyjen delegaation tiliasiakirja, joka on hyvin hauska. Siinä näkyy sitten, kuinka tämä patsaskeruu lähti liikkeelle. Se on Björnberg-suvun hallussa. Siellä on Fredrik Fredriksson Björnberg, niin kuin sanotaan, tavaris. Oli silloin ministeri valtiosihteerin virastossa ja sai tehtäväkseen sitten toimia tämän patsasvaltuuskunnan sihteerinä ja varainhoitajana. Tässä näkyy yksi sivu tässä, missä näkyy sekä tuloja. Ensimmäiset lahjoitukset antoi Turun tuomiokapituli, mutta siellä on sitten myös ihan yksityishenkilöitä, jotka lahjoittivat. Ja toisella palstalla näkyy sitten näitä maksuja, joita on tehty. Suurimmat maksut, joita on sieltä maksettu, menivät sitten Walter Runebergille ja Johannes Takaselle, jotka olivat patsaan kuvan veistäjinä toimivat. Ja molemmat näkyvät saaneen tuossa sitten takana vähän enemmän ja Walter Runeberg sitten vähän vähemmän näistä kustannuksista. Patsas valmistui vuonna 1894. Se otettiin juhlallisin menoin käyttöön. Tässähän patsassa sen verran voi todeta, että itse patsas on hyvin pitkälti Johannes Takasen työtä. Takanen työskenteli etupäässä Roomassa, minne hänet on myös haudattu ulkomaalaisten hautausmaalle. Ja Walter Runeberg sitten jatkoi tätä työtä ja valmisti tämän jalustan ja siinä olevat veistokset. Tässä näkyy tämä patsaan työ. Jos katsotte, niin tämä leijona tunnushan on myös muualla, se on meillä Säätytalolla. Yksi yhteen kokoon tehtynä kultaisena versiona. Se on myös presidentin linnassa. Ja myös sitten tämä karhuntaljainen neito, joka siinä on, niin kun käytte Runebergin patsaalle, niin tunnistatte siinä tämän saman figuurin, joka sitten tulkitti myös merkitsemään Suomi-neitoa. Siellä on ylioppilaiden kuoro ryhmittyneenä portaille. Ja tosiaan väkeä oli varsin paljon sitten tähän avajaistilaisuuteen tullut. Tässä näkyy tämä yksi näistä patsaan jalustan hahmoista. Tässä siinä on siis 4 hahmoa, Lex Laki, jota tämä kuvaa. Sen oikealla puolella on sitten Lux eli valo, joka kuvaa sitten taiteita ja tieteitä. Toisella puolella, jota ei näy, on sitten Pax eli rauha, jossa on sitten myös pari kyyhkystä istuu siellä, ei eläviä, vaan myös sitten patsaskyyhkysiä siellä, sitten varmaan eläviäkin istuu siinä. Ja tällä puolella sitten on laamor eli työ. Ja ne ovat myös sitten tämän eduskunnan juhlavuoden tunnuksena sitten tässä myös meidän näyttelyssämme ja koko tässä juhlavuodessa ollen. Normaaliin tapaan tietenkin merkittävän patsaan paljastamisen kunniaksi lyötiin myös sitten pronssimitali, jota sitten jaettiin tähän patsashankkeeseen osallistuneille keskeisille henkilöille ja myös sitten dignitääreille sekä Suomessa että Venäjän puolella. No, tämä juhla ei ollut pelkästään Helsingin juhla. Tässä muistutukseksi esimerkiksi Aleksanteri II:n patsaan paljastusjuhla Turussa samana päivänä. Sinne oli Turun tuomiokirkon portaille laitettu Aleksanteri II:n rintakuva ja siellä sitten juhlittiin tätä valtakunnallisesti merkittävän patsaan valmistumista Helsingissä. Se on kiinnostavaa, että siitä on aika paljon myös tästä Turun patsasta kuvia Åbo Akademin kirjaston kokoelmissa.
No tämä patsaan valmistuminen vielä, voi sanoa, se nousi tämän myönteisen hengen pohjalta ja ne juhlallisuudet, jotka siihen liittyivät, kuvasivat sitä, voi sanoa, aitoa tunnetta, joka Aleksanteri II ja hänen aikaansa ja myös sitten Aleksanteri III aikaa kohtaan oli tunnettu, vaikka siinä sitten poliittinen tilanne alkoi jo sitten muuttua 1880-luvun lopulla, mutta se ei heijastunut vielä niin voimakkaasti tähän Suomen mielialoihin, kun sitten Nikolai ensimmäisen astuessa valtaistuimelle Aleksanteri III kuoli puolen vuoden kuluttua tämän patsaan valmistumisesta ja hänen poikansa Nikolai II astui hänen tilalleen Venäjän keisariksi ja Suomen suuriruhtinaskunnaksi. Hyvin pian, muutamassa vuodessa, nämä valtakunnallistamistoimet etenivät ja suomalaisessa lehdistössä ryhdyttiin silloin siinä määrin, kun oli mahdollista, niin käyttämään tätä valapatto-termiä. Ja tässä näkyy sitten näitä keskeisiä muutoksia, mitä tapahtui sitten Nikolai II hallituskaudella, jotka hyvin voimakkaasti heijastuivat suomalaisten mielialoihin ja asenteihin. Tietenkin Pro Finlandia-adressi, joka sitten laadittiin Suomen puolesta, oli myös kansainvälinen manifestaatio. Edvariston hyökkäystaulu liittyy myös tähän tilanteeseen, jossa Venäjää vaaditaan peruuttamaan ne toimenpiteet, joihin oli ryhdytty Suomen kiinteämmin liittämiseksi osaksi keisarikuntaa ja erityisaseman murentamiseksi. Venäläispolitiikan voimistuminen heijastuu monilla tavoin sekä pilapiirroksissa että sitten aktiivisessa vastarinnassa. Bobrikovin murha 1904 senaatin portaikossa oli yksi näistä käännekohdista. Suomessa seurattiin hyvin myönteisesti myös sitten Venäjän-Japanin sotaa ja näitä aika kovia tappioita, joita Venäjä kärsi, varsinkin Tsushiman meritaistelussa. Tässä on yksi, voi sanoa, aika huonoon kuntoon mennyt venäläinen taistelulaiva Orel. Panssari ei kestänyt näitä japanilaisen modernin laivaston tehokkaita granaatteja, vaan amiraali Togo, joka maine sitten on myös elänyt näissä myös sitten tähän amiraalioluen etiketteihin saakka, oli Suomessa, voi sanoa, tämmöinen vastarinnan sankari, eli hänen voittoaan Tsushimassa juhlittiin myös aika laajasti Suomessa. Eduskuntavaalit vuoden 1907, eduskuntauudistus 1907 vaalit herättivät tietenkin kokonaan uudenlaisen poliittisen kulttuurin. Kansa pääsi paljon laajemmin osallistumaan edustukselliseen päätöksentekoon. Se on Santeri Nuorteva, joka oli ensimmäisen eduskunnan jäsen, oli sitten sosiaalidemokraatti, vaikka oli aikaisemmin ollut nuorsuomalainen. Ja näissä postikorteissa, joita sitten täällä näkyy, niin saa semmoisen kuvan, että Senaatin tori tänä aikana oli varsin vähän liikennöity. Todellisuus oli kuitenkin aika toisenlainen. Aleksanteri II patsaista muodostui nimenomaan yksi näistä hiljaisen vastarinnan kohteista. Eli sinne patsaan juurelle keisarin syntymäpäivänä ja kuolinpäivänä tuotiin aika runsaita kukkalaitteita. No, venäläinen hallinto ei tietenkään voinut kieltää sitä, koska oli kaunis tapa, että Suomen kansa muisti edesmennyttä keisaria ja toi kukkia hänen patsalle, mutta tietenkin siinä oli tämä protesti, joka oli kyllä kaikille selvä. Eli tiedettiin, että haluttiin muistuttaa, että kansa muistaa hyvän tekijänsä, mutta sitten muita muistettiin vähän toisella tavalla. Ja tässä näkyy tämä, voi sanoa, patsaan saama merkitys myös sitten autonomian ajan lopulla, ja se tietenkin heijastuu myös sitten siihen, millä tavoin tämä patsaan merkitys sitten näkyy sen jälkeen, kun Venäjän keisarikunta hajoaa. Suomi itsenäistyy 1917, saa tunnustuksen itsenäisyydelleen myös sitten Venäjältä, jolloin tilanne muuttuu radikaalisti. Mutta suhde Aleksanteri II ei kuitenkaan muutu radikaalisti. Se on aika poikkeuksellinen tilanne, jos katsotaan tätä Aleksanteri II jälkimainetta Venäjällä ja muualla
minne sitten Aleksanteri II:n patsaita oli pystytetty. Poikkeus on Bulgaria, koska 1870-78 Venäjän johdolla Bulgaria oli vapautunut Turkin vallasta. Ja Aleksanteri II oli siellä tämä keisari, jota juhlittiin vapauttajana. Ja niinpä tämä patsas, joka on tuolla Sofiassa keskeisellä paikalla, sai jäädä myös sitten tämän muutosten jälkeen. Se seisoi siellä myös läpi sosialismin ajan. Ja nyt pari vuotta sitten se nostettiin väliaikaisesti restauroitavaksi ja ihan hiljan palautettiin takaisin tähän paikalleen Sofian keskustassa. Bulgariassa on myös toinen merkittävä muistomerkki Aleksanteri II:n kunniaksi. Se on nykyisessä Plovdivissa, joka ehkä paremmin tunnetaan nimellä Filippopolis, jossa käytiin Filippopolin taistelu. Ja tässä näkee myös tämän Venäjän ja Bulgarian nykyisen hyvin vahvan poliittisen yhteisymmärryksen, osittain myös kirkkojen välisen yhteisymmärryksen niin, että 2012, kun Venäjän patriarkka Kirill, Moskovan patriarkka, vieraili Bulgariassa, niin hän kävi myös tässä kunnioittamassa Aleksanteri II:ta tässä Plovdivissa sijaitsevalla muistomerkillä. No, yhtä myönteisesti Aleksanteria ei ole otettu vastaan kaikkialla. Tässä voi sanoa, että on ehkä kaikkein provokatiivisin Aleksanteri II:n patsas, joka, jos muistetaan se, että Puolassa 1863, jolloin Suomessa Aleksanteria juhlittiin valtiopäivien avajana, niin Puolassa häntä muistettiin Puolan kapinan kukistajana, toisen kapinan kukistajana. Ja se, että hänen patsaansa pystytettiin 1890 Czestochowaan, joka on Puolan kirkon kaikkein pyhin paikka, ja nimenomaan tähän Jasnagoran luostarialueelle, oli semmoinen, että se herätti jo rakennusvaiheessa puolalaisten voimakkaita reaktioita. 1905 tätä Czestochowan monumenttia vastaan tehtiin pommihyökkäys. Se ei kuitenkaan siinä suuremmin vaurioitunut. Vasta 1917, jolloin sitten saksalainen hallinto oli ensimmäisen maailmansodan aikana Puolassa, niin puolalaiset pyysivät saksalaiselta hallinnolta lupaa hävittää tämä Aleksanterin muistomerkki, johon saksalainen hallinto antoi suostumuksensa. Donin Rostovissa, joka myös ollut tässä viime aikoina esillä uutisissa, oli parikin muistomerkkiä. Niistä niin sanottu Aleksanteri II:n pylväs säilyi, on edelleenkin siellä Rostovissa paikallaan. Sen sijaan Rostovin keskustassa ollut Aleksanterin patsas vallankumouksen jälkeen hävitettiin. Mutta on kiinnostavaa, että Šachtin kaupungissa, joka Aleksanteri II:n kuoleman jälkeen oli nimetty hänen kunniakseen Aleksandrovskiksi, niin siellä on tällä hetkellä suunnitelma pystyttää sinne Aleksanteri II:n pronssinen ratsastajapatsas. Päätös tehtiin 2007. Vielä tämä patsas ei ole valmistunut, mutta nämä patsashankkeet, niin kuin tiedämme, ovat olleet varsin pitkiä. Moskovassa Kremlin linnoituksen alueella muurien sisäpuolella sijaitsi myös aika suuri monumentti Aleksanteri II:n kunniaksi. Se oli valmistunut vuonna 1898, ja on selvää, että silloin kun neuvostohallinto otti Kremlin haltuunsa, niin tämä muistomerkki hävitettiin. Myös tämän muistomerkin kunniaksi oli lyöty hopearupla hyvin samaan tyyliin kuin meillä oli sitten Aleksanteri II:n patsaan kunniaksi tämä pronssimitali lyöty. No, Venäjällä mielialat ovat muuttuneet sitten neuvostoajan jälkeen, ja se on johtanut siihen, että 2005 lähelle Kremlin aluetta valmistui Aleksanteri II:n patsas, varsin näyttävän näköinen patsas, joka kertoo myös tästä, millä tavoin tämä vanhan keisarikunnan, keisarivallan perinnettä on haluttu elvyttää Venäjällä. Eikä pelkästään Venäjällä, vaan siinä nähdään, että se, mikä sitten
liittyy Venäjän historiaan, yhteisen historiaan monien muiden maiden kanssa, niin siinä on sitten myös halua nostaa näitä muistoja esiin. Tässä on 2012 isänmaallisen sodan, ei siis suuren isänmaallisen sodan, vaan isänmaallisen sodan eli Napoleonin sotien muistotilaisuudet Punaisella torilla. Siellä oli hyvin näyttävät menot, venäläiset osaavat kyllä näitä juhlia järjestää. Mutta nämä heijastuivat myös niin, että tämän keisarin ja kruununprinssin Turun tapaamisen kunniaksi venäläisten kustannuksella Venäjän kuvan veistäjäliiton puheenjohtaja Kovaltsukin veistämä patsas, jossa Aleksanteri istuu ja Bernadotte siinä seisoo hänen vieressään, paljastettiin maaherran talon edessä Aurajoen rannassa. Eli siinä on myös sitten haluttu muistaa tätä tapahtumaa, joka ehkä meidän Suomen historian kirjoituksessa ei ymmärretä, kuinka suuri merkitys sillä oli. Moni sanoi, että se on todennäköisesti Etyj-kokouksen ohella merkittävin Suomessa koskaan pidetty kansainvälinen tapaaminen. Se on vaikuttanut hyvin voimakkaasti siihen, millä tavoin Napoleonin sodat menivät eteenpäin, mitä siinä tapahtui, mikä oli Suomen asema. Siitä käytiin keskustelua, johon itse myös osallistui ja sanottiin, että eihän tällä ollut merkitystä Suomen historiaan. Sanoi, että sillä oli merkitystä Euroopan historiaan, mikä on tietenkin se, että jos on tapahtuma, joka on vielä suurempi merkitys, niin kyllä sitä on hyvä, että meilläkin tämä otetaan huomioon. Mutta tämä kertoo myös hyvin sen, minkä takia Helsingissä Aleksanteri II:n patsasta, vaikka autonomian ajan loppuvaihe oli hyvin jännitteinen, ei kuitenkaan missään vaiheessa hävitetty, vaan se seisoo siellä. Se oli symboli, jota suomalaiset olivat myös näinä vaikeina aikoina käyttäneet osoittaakseen sen, mikä ero on hyvällä hallinnolla ja huonolla hallinnolla. Ja sen ansiosta sitten tänä vuonna voimme sitten, tai viime vuonna oikeastaan, saatoimme juhlia sitten tätä ei patsaan valmistumisen vuotta, vaan sitä, minkä kunniaksi se oli pystytetty, eli tätä vuotta 1863, jolloin sitten Suomen valtiopäivät kutsuttiin koolle ja lainsäädäntötyö saattoi päästä uudelleen säännöllisessä muodossa käyntiin. Eli tässä näkee hyvin selvästi, kuinka tämä patsaiden poliittinen merkitys näkyy ei pelkästään Suomen vaiheessa, vaan sitten myös hyvin selkeästi näissä kansainvälisissä vaiheissa, jotka liittyvät tähän Aleksanteri II:n jälkimaineeseen. Professori Kling on minulle opettanut, että patsailla on aina symboliikka, ja ajattelin, että tämä on ihan hyvä, että pääsee sitten osoittamaan, että olen hyvä oppilas tässä suhteessa.